siitä. Varsinkin se muhkia kuvotin yleisöntilässä. Se on jo maalipaikka.
Thank you.
Thank you.
Oh.
punaisesta kaukesi. Pelejä, vittu. Se on no. Joskus tukkaa, että mä pelaisin. Kukaan? Ota. Joo. Mistä zoomata? Häh? Ei täällä zoom. Zoomatahan täällä. Tuossa, zoom! Kannatteko mun katsoa tää kameraa vaikka palloa? Kameraa. Uppista, nyt nämä jakaa. Pauli! Pauli! Pitääkö mä auttaa? Vittu kaattaa! Väännetään tuo vielä. Onko varma, ettei vaihda miestä? No. Häh? Ei se juppis oo satoa, niin kyllähän se oo sinua. Kuka teki? Zoom! Eihän tää zoomaa tästä. Ei tää zoomalu. Ei zoomalu maali teki. On se zoomalu maali teki. Hei, saako kapteeni voittoputkissa nopea haastattelu? Kapitano, saako aikallisella haastattelu? Saa tästä. Siekkinen tai Ene. Siekkinen yritti jyrkiäisiä siinä. Teikkö nää 6-1 maali? Teikkö nää sun maali? Ainakin Jyrit näytteli jyrkiäisiä siinä. Sauna, jumala! Pikku väli ois ollu mitään. Lakku yhden! Mitä? Sukaan ei siihen palloon. Ei, mä pitää palloon osu. Tämmöinköhän kamera olemassa. Siis, sun on tämän verran kenttää, tämän verran.
Gol, gol, gol! Miten tätä saa alemmasta? Vako! Laita alemmasta tänne tuossa. Ale. Onko tuo nyt ihan oikealla kohdalla? Se on vähän epäin. Mikä? Nyt vittu. Mutta tätä ei näy tätä kenttää. Nyt ei näy tätä kunnin polon. Päällä tänne. Ah, okei. Okay. No niin. Eli ei ollut. Törmää. Laitaa sulle kato tälleen näin, niin näet pystyt höökaamisen. Jussi Setä, laita maalit taulun. Kato, ootapa kuvataan vähän tuota. Kuka se sanoo? Eikä kiusattu tärkeä. Paljonko on ollut sun peli? Säpä, säpä. Tuliko penaltikin? Biisonet häviin. Joo, 20 pisteen. Totta kai meillä oli Petsi Biisonet, niin olet nyt sanonut Biisonet. Kauan eka tappu. Oli Puokilla joku 28 pisteen eroa. Ei se jutti ollut, mutta ei siinä ollut polvi mennyt. Ei, takaveen. Ai ette rikki. Niin, Alex, mietitkö näin sen Foxin pihalle? Eikö? Kelta? Ei se siihen. Ah. En mieti, mä niin perheelleen meillä silti se peli. Mutta ei tää mennä kohtia päästä. Eikä sitä miestä oikein voi nakata. Se on aika sympaattinen. Niin on, se on kyllä sympaattinen. Joo, ei sitä mitään. Tuo jätkä opettanut mut viemään puikkoja tuolla futsalla. Kaukkisen Juho, me ollaan vihreäkin. On muuten helvetin hyvä kyppimies. Jopa äijän tasolla. Me ollaan jopa eilen. No on. Eli keltainen alle ja tuli pitkä heitto, niin tää ei lähdet jatkaa maalla. Joo, jyrkiä. Se oli ihan oikee, että heitettiin haukka. Siis oli 3-4 vaihtoja tokassa paljon. En ihan älyttömänä, mutta kuitenkin jotain. Oli hänen aika hyviä. Oli huomattavasti paljon parempia kuin mennyt, kun saatiin kuitenkin tasuri toisestaan.
Muistatko, että tää taas on kuumattu? Jaha, pikku pipotti. Yrittikö vetää päin? Koski, yrittikö ryhistä tää päistä? Vetää selkeä vyöllä. Noniin. Antakaa selkeä. Onko kapitaan on valmiina? Joo. Onko tässä ääni? En tiiä. Uskoisin, että on. Vale. Onko tässä ääni? On. Onko ääni? On. En mä kyllä uskoa sua haastatella. No voit nää haastatella, jos siltä tuntuu. Mä voin vastailla kyllä sun kysymyksiin. Saanko tässä zoomia? Ei vissiin lähtenyt. Saakaa sinne zoomia. Se on varmaan täällä. Tuossa on zoom. Paino. Kyllä. Te näet, me säätelee hirveästi niitä paleja. Meinaakaan haastella vai, että se on aika lisää loppuun. En mä halua sitä. Mulla on sitä mitään järkevää kysymyksiä. Eikö mulla ole mitään järkeviä vastauksia? Kuuma. Zoomikohilla. Mikä nappi se on? Täällä jossain. Paino vähän itse. Pistä siihen sormia. Siitä vaan. Missä? Tässä? Se. Mähän missä on. Ai. Ei. Melkein missä. Nyt alkoi tulee vähän lähikuvaa kuulemma. Nyt arvostaa, että tulee näitä hommikkoa paljon enemmän ja kahdeksi. Tämä on ihan perin. Se ottaa vähän kauemmin. Mutta tiiä tuu. Joo. Se on jännä, kun ei ole mikään laji, niin se pelaa tolle. Jaha, ja sitten otetaan lentävää käyttöön. Oh, ihana! Vaikka on tällainen on meikin. Aika raskasta. Oikein pitää pakko käydä kykyyn. Mä huilaan varmaan vaan, että on loppu.
Coast to coast. Muunit pöllittiin jotakin 25. Mitä koski? Oliko tällä äijä? Tää on niin sanotusti ihan älyttömänä Kiina. Se on tästä panaha auto, mikä jäi eilisiin tänne kolme ostia kaksi. Missä ei ole käsinyt mulle yhtä? En mä kyllä tiedä. Onko ene? Vetääkö ene? Oi. Thank you.
Vitsin Monster. Mutta missä se pallo tulee? Käänsä siellä tämmösen kulman, kun se lähtee. Mä oon sen olemassa. Syötä lakuulle! Hehkutus tuli WhatsApp.
Ihan sama missä jengissä. Kaljanpetsiä tekee kojoina pisteen. Mitä? Kaljanpetsiä tekee kojoina pisteen. Ei, mutta mä oon pari auki nyt. Mä oon pari auki nyt, että kannattaa ottaa. Petsiä. Onneksi ei ollut petsejä käynnissä. Kerkeet! Yeah.
nopeampi, niin... Oletko kuulla, että mitä talon kaikki on mennyt ihan puoli pois. Tuli jo puhuttu. Purkiikkana. Tuli, tuli. Äidöiden kerran. Oi, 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 oi. Monesko vastahyökkäys ja vastahyökkäys me nousi? Kyllä! Tuule takko! Laku! Tää taikuri on herännyt tähän asiaan. Oho! Elää silti vähän paikka. Olisit vaan jäänyt tänne haistelemaan. Kato, ne on hyviä topit täällä miehen kuitenkin. Ei jumala. On se oikeesti tällä hetkellä aika iso. Jupi tyhjä. Kojo! Me mappasin sinne. Jätä Jani sen nyt kerran sinne. Jäljellä laku. Kokeile. Shoot! Kaks! Okei. Okay. Toinen leikki. Joo.